Ja kyllä pelaajille on se, että näkee, että on Veon mukana isosti peliasussa ja muutenkin ympäri hallia. Ja se luo turvaa pelaajille, että tiedetään, että sellainen iso tekijä on meidän takana. Mä jännitän tuossa, kun mä tehdään rusettia enää. Veo on ollut mukana tosi pitkään isona sponsorina sportille ja me nähdään, että se on kehittynyt vuosien varrella. Totta kai kun mestisaikoina oli tietty buumi ja sitä myötä kun joukkue nousu liigaan, niin me ollaan saatu paljon enemmän lisäarvoa, mitä tulee siihen brändiassosiaatioon. Totta kai tällaiset pitkät yhteistyökumppanuudet antaa sen niin kuin pitkäjänteisyyden ja ehkä jopa rauhan siihen hektiseen arkeen. Ja tietysti he on meille hyviä sparrikumppaneita sitten niin kuin ihan toiminnan kehittämisessä, koska he on ollut sieltä alkupisteestä melkein tässä mukana. Viimeisinä vuosina me ollaan kehitetty tämmöinen 3-varttinen kausiennakko, eli joukkueen valmentaja, kapteeni ja joku nuori lupaava pelaaja on tullut Veolle ja kertomaan tulevasta kaudesta, ja tämä on ollut erittäin onnistunut tapahtuma, koska meidän veolaiset saavat sit suoraa kontaktia joukkueen kanssa eikä tarvitse lukea kaikki uutiset median kautta. När man kommer som en spelare hit till Vasa, kommer du från ett annat ställe, så kanske inte du känner någon annan än bara personerna i laget runt omkring laget. Och därför är det väldigt värdefullt också att man får åka runt till Vasa, lära känna nya människor. Jag tror allihopa som kommer hit så mår bra av att man får en större gemenskap och inte då endast bara laget. Kyllä voisi sanoa, että Veo on tässä vuosien saatossa tullut osaksi meidän kiekkoperhettä ja toivon mukaan ja varmasti en näe uhkakuvia, miksei jatkossakin tulisi pitkä yhteinen taival jatkumaan.